Saanko Tuomas? Ei, älä. Hyvä, hieno. Eikö löytää? Kun tuo koira lähtee koko ajan, niin ei pääse vetää niinku peräjälään. Se on pullumalla tuo riipi. Täällä on se pulluma. Vetää vasitella seinään. Tulee seinään reikä. Oho! Älä siinä, kun siinä on pyssy. Otetaan tuohon savikiekko. Katsotaan miten tuo kuva ja siinä on pälä. Älä levi siihen, kun siinä on pyssy, niin se puttoo siitä. Tuleepa vähän ääntä.